Onko mä parempi F1-kuski kuin Max Verstappen? Tänään se selviää jälleen kerran, nimittäin tää on 5. jakso. Mun F126 parempi kuin Verstappen minisarjaa. Mä oon voittanut 2 kisaa putkeen. Mä oon 3. kuskeen MM-sarjas 2 vaikean ensimmäisen kisan jälkeen. On ollut kuuma vire. Siellä mä taas poseeraan omassa kämpässä. Ai et, toi kyllä. Mä voisin väliin mennä toi sohvalle chillat tai jotain. Toi musta vähän outoa viettää omassa kämpässä aikaa tulee poseeraa Red Bullin kuteessa, mutta ei siinä mitään. Katsotaan vielä nämä sarjataulukot, eli me ollaan tosiaan 3. kuskeen MM-sarjassa, toi Leclerc pitää estää, ja Norriskin oli ihan kammovireessä viime kisoissa. No äijät on joka kisassa top 3, vaikka mä oon voittanut 2 viimeistä kisaa, niin mä oon jäänyt jo 30 pistettä siis Leclercistä. Siis oikeasti, että ei tule helpolla toi mestaruus, mutta me ollaan tällä hetkellä Verstappenin edellä, joka on sarjan kuitenkin se pääjuttu. Eli se on hyvä tässä vaiheessa kautta jo. Me kanssa otetaan Ferrariin vähän kiinni tuosta tallimestaruudesta, koska Hamilton ei ole suorittanut. Niin. Tässä on nyt moni eri juttui Unkariin mentäessä. Meidän auto on edelleen sarjan 4. paras. Mersullahan pitäisi olla ylivoimaisesti paras auto, mutta ne ei ole suorittanut tässä tallennuksessa. Ja itse asiassa Ferrari ja McLaren on suht samoit meidän kanssa. Meillähän on paras auto mutkissa. Mä näytin tämän viime jaksossakin, tai sanoin tästä viime jaksossa, mä voin ihan näyttää tänne, niin uskotte mua. Eli kattokaa nyt. Kattokaa, missä Red Bullin auto on. Aerodynamiikassa. Me ollaan ensimmäisenä. McLaren toisena. Unkariin, mihin me mennään, niin tämähän tulee olla erittäin tämmönen mutkikas rata. Eli täällä on nimenomaan aerodynamiikan väliä. Eli mä luulen nyt ennalta, että meillä saattaa olla paras auto Unkarissa. Meidän tää auton runko, joka kanssa vaikuttaa noihin suorituksiin, niin me ollaan tässäkin esimerkiksi McLarenin edellä, mutta sitten Mersu ja Ferrari aika paljonkin jäljessä, eli tätä pitäisi kehittää. Moottori on meidän auton huonoin osa. Kattokaa nyt. Meidän moottori on aivan kauhea. Me ollaan aivan tällä hännillä. Ja itse asiassa nyt jos me laitetaan tää upgrade läpi, meillä on just näköjään tarpeeksi kolikoita tähän. 428 maksaa, meillä on 670. Me saatais ennen Monzaa moottoripäivitys. Ja tässä on nyt 2 rataa, eli Unkari ja Hollanti, jossa on paljon mutkia. Monza on sitten pelkkää suoraan. Niin tää olisi itse asiassa tosi hyvä. Otetaan toi tosta. Noin. Niin nyt meillä on moottoripäivitys sitten ennen Monzaa. Nyt kun me laitettiin toi päivitys, meillä ei mitään muita päivityksiä sitten ilmeisesti nyt tähän seuraavaan kisaan. Mutta edelleen mä luulen, että meillä tulee olla hyvä auto tonne Unkariin. Joo, Unkarin kisa viikonloppu. Unkarissa on näköjään täysin aurinkoista koko viikonlopun. Okei, eli nyt ei jouduta ajaa sateella. Ekoiskisoissa oli jonkun verran sadetta, mutta sen jälkeen on ollut vähemmän. Mutta nyt ennen kuin mennään tähän Unkarin kisaan, niin mähän lupasin vaihtaa teille tämän vaikeustason viime kisan jälkeen. Mähän ajoin ekat kisat 100-95 ja olin jonkun verrankin kärkeä jäljessä. Olisi silti ollut podiumeille mahdollisuuksia, mutta mä tein kanssa paljon ajovirheitä. Mutta nyt mä oon oppinut pelata peliä vähän enemmän, tietenkin pitkän tauon jälkeen kun taas aloitti. Ja sit kun mä oon ottanut netistä joka radalle säädöt, niin auto on ollut selkeästi nopeampi. Eli tää 100, mä oon voittanut täällä 2 viime kisaa, niin sanotaan, että nostetaan se. Tää on vielä legenda-vaikeustaso, mutta kattokaa, tuossa lukee AI Difficulty Legend, 95-100. Me mennään yhdellä eteenpäin, me ollaan ultimatessa. Eli se nostaa meidän vaikeustaso sinne maksimiarvoille. Eli 100-110 nyt tää on se viimeinen kategoria. Mä mietin, että pitäisikö meidän nyt, että ei lähdetä heti nyt mopolla moottorita. Tässä kuitenkin vaihtuu vielä tää ihan legendasta ultimateenkin. Niin pitäisikö meidän vaan laittaa 101? Jokainen vaikeustaso nostaa AI:ta per kierros 10. Näin mä oon ymmärtänyt. Eli ne on noin 10 nopeampia. Se on about se 10-2, mitä mä oon ollut viime kisoissa AI:ta just edelläni. Niin. Mä luulen, että nostetaan toi. Sitten me nostetaan lisää, jos tarvetta. Ratissa ollaan kohti ensimmäisiä treenejä. Mä näytän teille taas tähän alkuun tämän auton säädöt, mitkä mä laitoin tähän autoon. Eli edelleen mä käytän samaa sivua, mitä mä käytin 2 mun voittokisassa simracingsetups.com. Sieltä löytyy ilmaiseksi siis yllättävän hyviä säätöjä. Niillä mä oon ainakin voittanut 2 viime kisaa, niin niillä mennään taas näillä. Eli tässä auton säädöt, jos vaikka itse pelaatte Unkarissa ja haluatte matkia. Mutta hei, mennään Unkarin radalle. Mä tykkäsin viime kisassa siitä, kun mä aluksi selitin ihan ekalla treenikierroksella tämän koko radan. Missä ollaan, miten mutkat menee. Kisaajissa puhuu. Niin käydään nytkin tää eka kierros. Eka tämmönen treenikierros, niin käydään läpi tää rata. Mehän oltiin kavereiden kanssa kattoo täällä kisaa 2025 Unkarissa. Tuolla ykkösmutkas vasemmalla näkyy noit. Tossa kun mennään ykkösmutkaan, niin siellä oltiin. Tää on yksi mun lempiradoista formuloissa osittain sen takia. Olisi kiva mennä uudestaan Unkarin äijän kanssa. Oli sen verran hauskaa. Tuolla me oltiin, tuolla vasemmalla. Oltiin kattoo paalupaikalta, kun Piastri meni tämän Norriksen kisan lopussa. Mutta joo. Eka mutka on tämmönen pitkä ja kaareva. Tää rata on aika lyhyt. Noin minuutti. Mitäs se nyt oli? Joku minuutti 10. Minuutti 20. Eihän mä muista. No katsotaan.
Joo, Inssi puhuu. Toinenkin mutka, tommonen pitkä kaareva. Sitten tullaan, tää on aika kapea rata. Tää on niinku, Unkarissa puhutaan Monacosta ilman seiniä. Tohon loppuu eka sektori, toi on tommonen, menee tosi kovaa toi edellinen mutka, minkä vedi. Sitten mennään vitosella taas. Täälläkin on tämmösiä aika pitkiä rullaavia mutkia, vaikka onkin tämmönen kapea ja aika tämmönen suht hidas rata käytännössä. Tai lyhyt rata. Mut joo, tähän pitää saada kyllä tatsia. Ei oo pitkää suoria, koko aika vähän niinku tulee mutkan perää. Pääasiat yrittää pitää just se vauhi eikä jarruta liian kovaa. Tähän pitää saada semmonen flow, että nyt kun mä vedän ekaa kierros täällä, niin selkeästi mulla töksähtää kierros koko aika, eikä täsmälleen tiedä milloin pitää jarruttaa, mutta. Ei oo semmosia kovia jarrutuksia ihan hirveästi, mutta tommosia niinku kuitenkin koko aika mutkaa toisessa perään. Ja tässä onkin tää ykkös pääsuora. Olipa muuten ehkä niinku paskasti. Mä osaan puhua täällä. Herran jumala, nyt on oikein huono puhepäivä. Paskasti selitetty kierros. Mutta ei mitään. Siinä näette rada. Mä vedän nää treenit tästä. Niin kuin aina, niin mä vedän nää treeniohjelmat ite ja sit mennään sit niitä aika-ajoja kohti. Mut vielä yksi juttu ennen aika-ajoja. Mulla on siis varmaan huomaattekin, mulla on toi kuulokkeet nyt. Tossa kuulokkeiden alla, nappikuulokkeet. Mä kokeilen toimiks tää radio. Driver behind. Teammate status. Ei tää toimi. Mä luulen, että mä pystyisin puhua tolle Inssille. Noniin. Turhaan virittelin näitä. Noniin, treenit vedetty. Mä sain siis tosi nopea tatsia kyllä tähän rataan. Niin, siis mä oon puoli sekuntia ekostreeneissä edellä Piastria. Mä mietin, että mä vedin kyllä aivan täysin niinku aikaa jo kierroksen softeilla, käytiin hotlappia kaikkea. Mut mä nyt mietin jo ton perusteella, että ehkä se pitää vähän enemmän nostaa, kun siellä 100 yhteen. Se vaikeustaso. Mä sain nyt kaikki treeniohjelmat. Mä sain 14/15 pistettä, että melkein sain maksimipojot jälleen kerran. Viime kisoissa, kun sai maksimipojot, se meinasi sitä, että mä voitin sit sen kisankin. Että mä laitan nyt 102. Mä sanoin viime kisassa 105. Mulla on kyllä siis hirveä confidence tällä hetkellä, mutta ehkä me mennään nyt aikaa, joihin mä nostan taas yhdellä. Mennään 102. Ja lähdetään siitä sitten. Ei nyt mennä mopolla moottoriteillä. Mä haluan, että se on niinku semmonen överi, että vaan jossain 10 siellä. Mutta me oli vasta treenit. Nyt mennään aika-ajoon ja katsotaan sitten, mikä on vauhti. Nyt pitää katsoa, niin kun aloitetaan aika-ajot, että onko mitään yllätyssadetta, mitä on ollut noissa viime kisoissa yllätyssade aika-ajoissa. Kautta sateen loppuminen. Nyt on kyllä niin aurinkoista. Unkarissa täys aurinko. Ai että olisi kiva katsoa kisaa. Ei paljon saada. Mutta joo, monta settiä renkaat meillä on. Meillä on 3 settiä softeja, eli mä pystyn vetämään käytännössä 3. Jokaisella setillä 1 lentävä kierros, niin se on 3 aikaa kierrosta. Niin mennään vetää. Ja niin kuin teille tähän sarjaan tuttua, teille siellä videossa mä näytän mun parhaan aika-ajokierroksen. Okei, eli vaan paras kierros kokonaisen. Kaikki muut on pilttuussa, pääsee vetää toisen kierroksen tyhjälle radalle. Nyt vaan maksimit tästä. Eka kierros ei ollut kyllä mikään hyvä, paljon virheitä, että nyt vaan paremmin tällä toisella. Eka mutka ihan hyvin. Pikkasen mentiin ehkä leveelle tossa, mutta paljon paremmin kuitenkin kuin eka kierros. Tässä ehkä 3 ei nyt menee leveäksi. Menee liian leveältä. Mä en nyt ota mitenkään niinku irti kyllä kaikkea, mitä tässä autossa ja miehessä olisi tällä hetkellä. Ei mitään loppuun asti vaan. 6. Nyt toi meni nätisti, herran jestas. Kääntään 4 tässä. Hyvä on. Nyt meni 2 mutkaa kyllä tosi hyvin. Tiukka neulan silmä 4. Mitä mä nyt saa pudotettua vaihteita? Aika hyvin tuli. 4. pikkasen leveät linjaa ei haittaa. Pidetään 4 tähän toiseen mutkaan. Jep, kaasu vaan. Patterista kaikki irti. Te ootte hyvin viime jaksossa sanonut, jotkut on sanonut kommenteista, että mä oon patteria käyttänyt tarpeeksi hyvin, niin nyt on patterista. Kato, nyt on nollilla jo patteri tässä vaiheessa kierrosta. Lataa tässä. Mähän on just parantamassa. Ei näillä. Kyllä parantaa. Kyllä viimeiselle kierrokselle niin pitää saada nyt jotenkin. Mulla on jotenkin parempi flow niissä treeneissä siinä lopussa kuin tällä hetkellä. Jo tosi paljon mennään leveältäkin ja ei kyllä jotenkin. Eka sektori oli liila, mut. Eli kaikista paras, mut 8. Pienet on erot Unkarissa ja missä, kuinka alhaalla mä oon. 15. Ei herran jumala. No niin, Unkari lyhyt rata. Noin minuutti 15-16 sekuntia kierrosta. Joka virhe näkyy. Siis kyllä mä sanon, että siinä mun kierroksessa niin oli about toi sekuntia. Siis ihan oikeesti nyt. Ei mä
5. Tää oli vaan niinku, tää oli nyt kuski osalta vaan täysfeili tää aikaa jo. Mitäs tässä nyt niinku selittää? Noniin, kisaa kohti. Nyt perkele se hyvä sijoitus. Siellä ollaan autossa ennen kisaa. Katsotaan pädiltä, että mitä? Mä katsoin, että jääty koko peli. Joo, en tiedä saako, en mäkään tiedä saako mä samaa tulosta kuin viimeksi. Nyt on korkeampi vaikeustaso, nyt on aikaa ei mennyt vihkoon. Rata, missä pitäisi olla aika vaikea ohittaa. Mut mä en oikeesti, mä sanon teille, mua vähän nyt ärsyttää, että ette ole nähnyt multa oikeesti yhtään hyvää kierrosta vielä. Tällä radalla. Toi oli niin rikkonainen tuo mun aikaa jokin, että ei herra jestas. Sieltä 15. Ei mitään, tästä ne sankaritarinat lähetään. Spaassa me johdettiin sieltä 8 aikaa joissa ekan kerroksen jälkeen. Mun lähöthän on ollut hyviä tää koko sarja. Mut nyt on tietenkin, nyt on rata, kapeampi rata, vaikeampi ohittaa, vähemmän suoria, enemmän mutkia. Mut joo, mä vähän tossa aikaa-kierrokset vielä niin. Tässä kun oikeesti menettää sen flown, yksikin mutka menee vähän leveäksi tai jarrutat vähän aikaisin, niin sit se flow jotenkin katoo, kun se seuraava mutka tulee niinku heti. Tää on vähän niinku kartikrata. Oliko jopa niin kuin 2 kisaa voitti ja sit paineet oli aivan liikaa nyt aikaa jo sitten Unkarissa. Tiedättekö te, mua muuten nyt niinku ärsyttää, mistä mä nyt sanonut teille? Mun siis ratin alavaihde on välillä rikki. Välillä mä valitan, että miksi mä en ollut sillä vaihtoehtolla, kun mä sanoin. Halusin. Ja se johtuu siitä, että välillä kun mä painan niin varsinkin nopeasti tälleen niin monta kertaa. Kokeillaan nyt. Kato! Se vaan niinku lagittaa. Ei mennyt 4 alaspäin. Et sit välillä mä sanoin, että mä menen vaikka 3 mutkaa, ja sit mä huomaan kesken mutkaa, että hei mä oon 4, että se ei niinku vaihtanut sitä ekstraa. No joo, ihan sama. Välinen ongelmia välillä. Pitääkö sitä uusi ratti? Mun vanha tämmönen ratti, missä on tämmönen iso Ferrari-logo keskellä. Niin ei se toimi täillä. Mut tiedättekö te mikä on varmaa? Jos viime kisat oli niinku, kyllä niissä vähän mähinä oli varsinkin aluissa, mutta vähän tylsemmät kisat sillä yleisesti johin suurimman osa kisaa. Ei iso taistelu siitä voitosta. Niin nyt on kyllä niinku nyt tulee mähinä ainakin. Kapea kartingrata ja mä lähden ruudusta 15. Ajaa 0,5 metrin päähän. Aika hyvin tultiin parkille. Noni, jes, sit mennä. Nyt vaan. Niinku, se on tärkeää, ettei tuu osumia ekalla kierroksella. Eikä mulla tullutkaan nyt oikein. Katsotaan miten lähtee. Ja nyt tää saatu läheskään niin hyvää starttia kuin Spaas. Ei mitään, jos päästään tää Hulkenberg. Käytetään kaikki boostit. Sisälinjassa päästään ottaa tähän ekaan mukaan. Se oli siis kato, siellä on tilaa. Katsotaan niin monta kun pystytään ottaa. Aika hyvin. Siellä... Ja sisälinja aika kivasti meikälle. Mä poimin sieltä isot hedelmät. Me ollaan 8 jo. Nyt vaan suoraan tähän. Kato! 2 autoa. Ui, mennään vähän leveäksi. Melkein otetaan Antonelli mukaan. Ei mitään, hyvä startti. Hetkinen. Me ollaan jo Verstappenin perseessä. Mistä mä lähden ohi? Tossa ei kyllä ikinä kannattaisi oikeesti lähteä ohittaa, mut me ollaan jo Leclerkin. Hetkinen, Verstappen siellä sivulla. Työnnetään vähän Verstappenin ulos radalta. Se on siellä vasemmalla. Jää perään ja me ollaan Leclerkin takana. Mitä 10 sijaa taas lähdössä? Tää on ihan sairasta. Onks niillä aikaa mitään väliä mulle, kun mä nousen lähdössä joku 10 sijaa? Nyt otettiin kyllä vähän riskiäkin. Mennä 3 rinnan siinä lyhyellä suoralla edestä yhtä nopeat vasenta, missä Verstappen jää sinne mun ulos, niin se oli vähän riski, mutta ei kostautunut. Nyt pitää päästä flowhun. Leclerc on nyt meidän ykköstaistelija MM-sarjan voitosta on meidän edessä. Eli me ollaan just siinä posissa, missä me halutaan olla. Mä en muuten kattonut nyt, missä Norris on. Norrishan on meidän edellä kanssa, sekin on tärkeä. Norris käynyt tosi hyvin ne viime kisat. Mutta tää on tärkeää, että Hamilton on Leclercin edessä. Tää on meillekin tosi hyvä. Meillä on melkein 100% akku. Noniin, overtake mode active. Leclerc käyttää selkeästi. Kato Hamilton Leclerc! Mitä? Hetkinen! Nyt siellä taistellaan siitä. Hamilton vanha 7-kertainen mestari. Ei, huhu. Onneksi ei käynyt pahemmin. Hyi saak. Sydän poppas kurkkuun. Nyt kävi tuuri, ettei käynyt damagea. Okei, Antonelli Verstappen pääsi ohi, mutta tossa olisi voinut käydä niin paljon pahemmin. Toi on aina kun mä oon taistelemassa niinku mutkasta ulos. Mä oon taistellut sit mä tuun mutkasta ulos, niin mä välillä niinku ihan liikaa liian nopeasti, liian hanakasti avaan kaasua. Mutta ei mitään, me ollaan Verstappenin takana taas. Ja nyt se Leclerc, kato se pääsi siihen 3. Hamiltonin edelleen ja me pudottiin sijoita. Tää nyt oli vähän ikävä. Kierros sit oltiin vielä Leclercin takaa, nyt me päästettiin Leclerc tohon Hamiltoniin. Mä oon vähän pettynyt Hamiltoniin kanssa.
Miten päästään noin helposti Leclerkin ohi? Onko Ferrarilla jopa tallimääräys? Varsinkin tällä radalla siis oikeesti tuo patteri pitäisi kattaa joka suora, kun se latautuu automaattisesti näissä mutkissa. Ja kun täällä ei oo näitä suoria, niin pitäisi muistaa koko aika. Joka mutka ulostulo, se ihan jatkuvasti pitäisi käyttää boostia. Okei, Norris on top 3, koska se veti nopeimman kierroksen justiin. Itse asiassa siellä McLarenit johtaa. Ai, Norris saattaa johtaa mut MM-sarjaa tän kesän jälkeen. No, mut katsotaan mitä tästä käy, tässä on pitkä kisa. Pitkä kisa-aika. Verstappen. Meidän auto ei näköjään oo niin nopeeta kuin mä ajattelin, koska Verstappenkin on täällä. Noniin Verstappen. Mä tuun täältä sisältä. I'm the captain now. Mä ajan ulos. Jep. Mä oon nähnyt mitä se kisaat. Mä ajan samalla lailla. Suoraan kyljestä läpi. Siis Verstappenilla on IRL semmonen ohitustyyli, että jos et väistä, niin sit me osutaan. Mä otan sitä vastaan käyttöön samanlaisen tyylin. Hei, Hamilton on päässyt takas Leclerkin ohi. Hyvä Hamilton. Come on! Mulla meni ihan ohi toi, kun oli näitä omia taisteluja tästä. Just näin pitää ollakin. Hyvä Häm. Musta tuntuu, että sit mä yritän vaihtaa näihin mutkien väliin liian alas vaihetta. Että mun pitäisi enemmän vaan antaa se rullaa tolla. Ja sen taas vaan tai kutoselle ja antaa rullaa se. Niin turhaan tossa vaihtaa väkisin tai tonne liian alas. Pysyy tuo vauhti paremmin. Ekat kierrokset vaikasta se tuntuu aika hyvältä. Just sille, että pitää oikeesti hikoilla pysyä tässä messissä. Tämmöstähän formula pitääkin olla. Ei saa olla liian helppoa. Sitten jos tulee virheitä, niin putoo sijoin. Siis minimapista vasen alakulma näkyy, kuinka no nyt jo ykkösmutkassa noin 2 McLarenia. Siis noi on aivan ylivoimaisia. Näköjään McLarenilla oli paras auto tänne. Unkariin. Mersulla ei oo vieläkään ollut nopea millään radalla. Siis kun niitten kaikki grafiikat niinku autosta, tai ne kaikki data näyttää, että Mersu olisi nopea, mutta ei toimi. Vaikuttaa nyt oikeasti siltä, että Hamilton tässä sieltä 3, 4, 5, 6, 7, niinku Verstappeniin asti, niin Hamilton on niinku hitaa auto. Täällä on tämmönen Hamilton-juna. Leclerc ei pääse ohi, se huutaa siellä radioon. Ihan varmasti huutaa Ferrarille, että nyt Hamilton pois edestä. Pikku ekokin Hamilton, ja Hamilton on ajanut huonosti tän kauden. Tallikaveri johtaa MM-sarjaa. Hamilton halusi itse se 8. mestaruuden. Hyvin ollaan kisassa mukana. Verstappenkin tossa takana. Miltä ne perävalot näyttää, Verstappen? Mä oon se uusi ykköskuski täällä. 2 kisaa voittaa putkea. Lähtee sieltä 15, ei mitään väliä. Ollaan paris kierroksessa silti sun edellä. Tää on vähän sama kuin sä pari vuotta sit sun tallikavereet vasta. Mulla ei kuitenkaan nyt ihan tarpeeksi kyytiä, että mä pääsen Antonelliin. Mentiin mut aika läheltä äsken, onko se osu. Mulla ei nyt ihan tarpeeksi kyytiä kuitenkaan tähän Antonelliin. Tai mä oon tässä niinku iholla, mut ei löydy oikein semmosia ohitusmestoja. Sitten tiiäksä vähän liikasti ilmaa, kun seuraat autoja ja yhtä grippi. Se on vaikea nyt löytää niitä ohituspaikkoja. Se eka kierros on jotenkin, kun kaikki väistää aina edes olevia ja nää niin varovaisesti ottaa nää muut kuskit sitä ekaa kierrosta, että pääsee niinku hyvin kyllä aina iskee siihen vaan pikku aggressiivisuudella. Mut ihan niinku sopivalla aggressiivisuudella ei kuitenkaan eka kierroksella ole ikinä vielä osunut tässä sarjassa, että ei voi sanoa, että mä oon niinku yliaggressiivinen ollut. Pitää käyttää muiden passiivisuus hyväkseen. Kyllä Vale Bottastakin vastaan, joka ei ikinä puolusta yhtään ketään niinku oikeassa formuloissa, niin kyllä se Ricciardo tietää tai Verstappen tietää, että se sisälle voi mennä joka kerta. Kaveri väistää. Oliko tarpeeton valekuitti tohon? Okei, miten me nyt tehdään tän kisan kanssa? Mä en muuten kattonut mun taktiikkaa yhtään, mutta mediumeen lähetään. Pitää kohta katsoa missä renkaat. Onks tää one stoppi, 2 stoppia? Mikä tässä on meininki? Aika lailla one stopillahan ollaan tää kausi vedetty, jos ei oo tullut turva-autoja. Niin mä en oo kattonut mun renkaan kulumaa, mutta tuntuu ainakin ihan hyvältä vielä. Max? No ei oo! Mitä? Max is faster than you! No ei todellakaan ole! Tallimääräys! Okei, Bulli selkeästi pitää Verstappenia vielä ykköskuskina. Nehän Itävallassa kysyi mut samaa, mutta silloin mä johin, mä en ollut voittanut kisaa tulokas, mä ymmärsin vielä. Mä oon voittanut 2 kisaa putkeen, ja Red Bull sanoi, että nyt mun pitäisi päästä Verstappen ohi. Kato, Max kitisee siellä tiimiradiossa, että se pääsisi tuon Antonelli ohi. Ja tulokaskuski Tammenpää ei pääse. Just joo. Tuu vaan itse ajamalla ohi, en varmasti päästä. En vaan... Mitä ihmettää? Mulla 3 kierrosta aikaa päästä Verstappen ohi. Joo, hevon perseet oikeesti. Ikinä on päästämässä. Mä oon edellä MM-sarjassakin. Miksi? Ja muutenkin parempi kuin Verstappen-sarja. Mun idea on nimenomaan ottaa se ykkösmaanteli Verstappenilta, eikä vaan niinku antaa sinne sijoja. Me ei olla mikään Sergio Perez. Luuliko Verstappen jopa viime kaudella Tammenpää teki Hamiltonin kanssa F1 25.
Hamilton mestariksi kakkoskuskina. Yritti vaan ottaa Hamiltonia voittaa. Niin. Luuliko Verstappen, että mä tein niinku samaa kakkoskuskina? Tuli talliin, mutta muuten vähän meinas lähteä lapasesta. Toi muuten johtui siitä, että mä ajoin boostipohjasta mutka. Siis jos ajaa toi boostipohjasta, niin se on vaan niinku mutkiin, niin se vaan meinaa lähteä toi auto. Hamilton edelleen 3. Mun autosäädötkin on semmoset, että mullahan on aivan niinku maksimissa nyt aerodynamiikka ja siivet, että mulla ei suora kyytiä kauheasti. Että tää mun ohittaminen muutenkin, vaikka mä oon kuinka lähellä, niin se voi olla vaikeaa tän kisaa. Ja Verstappen vieläkin siellä takana. Meillä on tällä hetkellä vielä kun toi rivalri. Mä tiedän, että tossa pelissä on noi rivalrit, niitä on niinku erilaisia. Et siinä on semmonen kiltti rivalri, mitä toi sininen pallo meinaa. Toi sininen pallo, oho, aion tosta. Ja sit niinku se voi muuttua punaiseksi tai jonkun väriseksi. Et jos Verstappen suuttuu mulle jostakin, niin onks tää nyt niinku semmonen juttu? Ei päästä tallikaveri ohi, niin se hermostuu mulle. Sit saa ajaa mut pois radalta. Noin, failed. Kyllä, en kuuntele ohjeita. Kato, siellä on muuten Leclerc ja Hamilton taas rintarilla. Vähän Hamilton taistelee, älä päästä ohi sit. Ja Verstappen, kyllä se, no en mä tiedä, onko se vähän ollut enemmän kyyti? No ei oo ihan. Ja vaikka oiskin, niin ei Unkarissa, sun pitää selkeästi nopeampi Unkarissa se päästä ohi. Sehän tällä radalla vähän onkin. IRL-formuloissakin viimeinen kesähän oli Unkari. Ylivoimaisesti vähitä ohituksia tällä. Vitsi, toi menee koko ajan leväksi. Siis tällä tän kauden kisoissa. Tai no niin, Monakon lisäksi tietenkin. Ui. Hei, noita. Tiedätkö, mä teen yhden tommosen virheen, mä pudon sekunnin päästä Antonelle, sit mä en saa boostia päälle ja sit tulee Verstappen ohi. Noita ei saa tulla. Toi tuli aika smoothista. Nyt mun pitää katsoa mun renkaat. Mitä se on, vajaa 40%. Okei, ne on vähän... No ei oo paha vielä. Ei oo paha. Vitsi. Tää 120, se... Nyt pitää kyllä taistella, että mä pysyn messissä tässä. Okei, nyt Antonelli, hetkinen. Meni ahivassa ladissa noin mutka. Kyllä mä nyt pysyn, mutta Antonellikin vähän putoaa tosta Leclercistä ehkä. Mikä sillä Antonellikin on? IRL-formula dominoi, se on paras auto tässä pelissäkin, mutta ei vaan. Ei, vitsi, kun ui saakeli mä menin läheltä taas seinää. Oh. No, kyllä tää vähän erilainen kesä kuin noin viime kesä. Nyt pitää niinku... Tuntuu, että mä yritän ylipuskea. Tää on huono, kun mä teen... Heti tulee... Tiedätkö sä viime kisoissa, kun mä silleen johin, oli se pari sekunnin johto. Pystyi ajaa silleen smoothisti, koko aika smoothisti. Ajoin mä paremminkin, mutta kun siinä puuttuu se paine. Sitten tässä kun tuntuu, että pitää antaa kaikkensa, että pysyy niinku... edes mukana, niin sit rupee väkisin niinku ylisuorittaa. Hetkinen, mitä Antonelli on noin hidas? Siinä olisi muuten voinut yrittää hyökkää tänne sisäpuolelle. Jäikö mä nyt vähän passiivisesti tähän taakse? Kato, Antonelli putoaa muuten Leclercistä. Hei, sen takia se oli noin hidas suoralla. Sillä ei ollut sitä boostia käytössä. Juu, mulla on boosti, Antonellille ei. Kato, Antonelli putoaa heti tästä kyydistä. Toi niin tärkeä toi boosti. Ois ehkä pitänyt hyökätä tohon. No. Ei mitään. Siinä olisi kyllä mennyt ylimääräistä aikaa niinku taistelua Antonellin kanssa. Mut nyt on muuten Antonelli ihan yhtäkkiä, ihan törkeä hidas. Sillä on auto irti koko aika. Aivan yhtäkkiä nyt ongelmat meni selkeästi niinku Antonellin suuntaan. Oi. Ei oo totta, mä vittuilen Antonellille ja sitä ollaan ite nurtsilla. Noniin. Ei voi tulla näitä virheitä, kun kamppaillaan MM-sarjan voitosta. Siis voi perkelee. Ihan puskista. Ei oo moneen kisaan tullut virhettä ja sieltä se tuli. No mä sanoin, tiiäksä kun lähtee vähän innostua, nyt haastaa Antonelli. Vähän ollut yliyrittämistä tää koko kisa ja sit se kostautuu. Sit se perkele kostautuu. Nyt me pudottiin ihan törkeen kauas. Siis aivan käsittämättömän kauas. Onkohan renkaatkin vähän paskan. Pudottiin tänne Larssonin ja Okonin kanssa. Just joo. Oli kyllä iso ero top 7 tänne taakse. Sai niinku 10 sekunnin pyörähdyksenkin anteeksi. Joo, Antonelli meni muuten varikolla. Okei, no nyt mun pitää sitä ajaa. Tääkin on vähän vaikea, tiiäksä. Nyt ajetaan taas. Ei näe kenenkään perässä. Nyt pitää löytää se oma flow. Russell 5 sekuntia. Mä Verstappenista 9 sekuntia. Niin, no mä hävisin just se 10 sekuntia tossa pyörähdyksessä. Se semmonen puolittainen varikkopysähdys. Käsittämätöntä. Mutta Antonelli muuten pysähtyy vielä, koska Antonelli pysähtyy jo näin aikaisin. Jos muut yrittäis 2 stopin, niin mä voisin yrittää 1 stopin. Niin sit mä voin jotenkin olla tässä mukaan tässä kisassa vielä. Ja ikinä tiedä, hei, turva-autot, safety carit. No mikäs mun taktiikka nyt on? Me ollaan nyt kierroksella 13. 35. Eli 22 kierrosta maaliin. Okei, no jos mä pääsen jollekin 15 kierrokselle, 16 kierrokselle, niin sitten hardeille jää se about 20. Joo, kyllä mä menen nyt one stopin. Varsinkin, mulla ei ole niin paljon kyytiä kuitenkaan ollut tähän näin täällä. Ja varsinkin nyt kun mä putosin jo valmiiksi, niinku tommosen puolittaisen pitstopin ton mun pyörähdyksen takia, niin ei mulla vaan varaa antaa toista tohon.
Noniin, kierros 16. Ja nyt on nyt pitäis mennä varikolla. Mä olin tossa noin puolitoista kierrosta pari kierrosta vähän hiljempaa. Mä yrittänyt vaan keskittynyt tähän tekemiseen. Heti mennä. Katso, taas mä oon vaaralla. Mä oon liian korkealla vaihtaa. Taas ei vaihtanut kolmoselle, kun yritin. Tämä on kyllä ärsyttävää. Koko aika saanut vähän eroa noin edessä olevat. Miten ne on nyt yhtäkkiä Verstappen Russell? Kaikki on vähän nopeampi. Kato, nyt Russell on 9 sekunnin päässä. Sen mun pyörähdyksen jälkeen niin Verstappen oli 9 sekunnin päässä. Ja Verstappen on 14 sekunnin päässä. Siis Verstappen on mun pyörähdyksen jälkeen 5 sekuntia nopeampi kuin minä. Oliko Verstappenilla oli sitä ylimääräistä kyytiä vaan Piastrin varikolla? Noniin. Ei kyllä kukaan tossa edes varmaan tästä 2 stopin taktiikkaa, mutta Antonelli tekee, koska Antonelli pysähtyi niin aikaisin. Mä tuun varmaan Antonellin kanssa kisaa tästä kierroksesta. Mitä? Nyt menikö aivan limitille toi pit entry, että tosta olisi saanut lisää penaltia. Ei herra jestas. Nyt kyllä optimoitiin varikkoaika. Oli niinku näin lähellä, että mä olisin saanut penaltia ylinopeet varikot. Eli Harden loppu. Mitäs me nyt ollaan täällä? Me ollaan yli 8 tällä hetkellä. Siis se turva-auto olisi kyllä aivan niin kuin... Aivan lottovoitto meille, että me päästäis takas nyt tohon kärkikastiin. Ei ehkä nyt, koska siinä on niin moni mun takana esimerkiksi, jotka ei nyt tullut varikolle vielä. Ja sit me menettäisiin sijoja, jos nyt tulisi turva-auto, ne saa lyhyemmän pitstopin turva-auton takana. On muuten ihan eri grippi yhtäkkiä. Kyllä ne vaan vaikuttaa ne uudet pyörätkin näköjään ihan helvetistä. Tai no totta kai vaikuttaa, mutta kun ajoin noin paljon noilla vanhoilla, niin eihän sitä niinku... Eihän sitä silleen niinku hiffaa. Siihen tottuu jo. No aivan eri grippi taas. Mut hei, taas mulla on patteri. Tää on kyllä... Tää on vaikea rata käyttää patteria. Viime radoissa Itävallassa ja Spaassa mä oon käyttänyt aina vaan suorilla. Mut kun täällä pitäis nois niinku pikkusuorilla näiden mutkien välissä ja mutkien ulostuloskin koko aika vaan käyttää että sä saat käytettyä tarpeeksi. Mä nyt saavutan täällä jotain hirveetä jonoa. Mä en tiedä mikä se jono tää nyt on. Nää ei oo pysähtynyt vielä. Ei vitsi, nää tulee hidastaa mua paljon. Täällä on Gaslyä. Vale Bottas, noniin. Ketä muuta? No Vale väistää, siitä ei oo mitään kysymystä. Kattokaa kuinka paljon enemmän grippiä mulla on enemmän kuin näillä. Ja sit kun näillä on hitaampi autokin. Hei, no niin, mun pitää kesken mutkan painaa yli jarrupohjaa. Jaha, Vale suojelee, no niin, Vale hermostu. Kato kun Vale hyppäsi suoraan. Haistu, että mä yritin mennä Valenkin sisältä tohon. Yritin ottaa 2 niinku yhdellä iskulla. Ei Vale, mene nyt sinne varikolle, ei herra. Ei jumalauta, Vale. Nyt sitten ei oo väistämistä, no niin. Turhaa aikaa menee nyt Valen takana. No, ei mitään. Kato, Vale, jää sinne sisäpuolelle. Ottaako osumaakin? Vitsi, jos Vale Bottas pilaa mun kisan, niin sit on kyllä helvetti irti. Noniin, Mitä? Oi! Hei, he moved under braking! Törkee Peresiltä! Aivan törkee! Siis... Kimihän vetäis aivan raket vittu radioon, jos tommonen. Kimilhan lähti siipi kerran Unkarissa just samassa kohtaa, kun Verstappen teki ihan samalla lailla. Et sä saa, siis kun formuloissa sun pitää valita se linja ennen jarrutusta. Sä et saa jarrutuksen aikana enää vaihtaa sitä linjaa toisen eteen, koska silloinhan tulee kolari. Peres, samaan aikaan kun meidän pitäisi ruveta jarruttaa, se on valinnut jo sen ulkolinjan. Hyppää vaan sisälle. Niinku suoraan mun jarrutuslinjaa eteen. Aivan niinku käsittämätöntä. Siis jos sä et suojaa sitä jarrutuslinjaa, ennen sitä jarrutusta, niin et sit voi tehdä enää mitään. Mutta ennen sitä jarrutusta niin valita se linja. Se on aivan käsittämätön Peresiltä. Siis aivan käsittämätön muuvi. Törkeä muuvi. No niin, lisää autoa käynyt varikolla. Mä oon tässä Sainzin takana 9. Mutta Sainzikaan ei käynyt vielä varikolla. Russell on 6 sekunnin päässä. Mä oon aika paljon nyt saanut Russellia kiinni, kun mä otin nää uudet pyörät ja se vasta pysähtyi. Tää mun pito-etu on aivan käsittämätön näihin. Siis tää kertoo kans kuinka tärkeät niinku tuoreet renkaat on formuloissa. Tähän käytiin Nurseltakin. Tää on kyllä vaikea mutka mennä sisältä ohi, mutta hyvin pysyttiin tossa. Okei, ei mitään. Mä oon Russellista 6 sekkaa, silloin uudet mediumit. Mä en tuu ikin saamaan sitä kiinni. Antonelli on 6 mediumeilla, mutta Antonellihan pysähtyy vielä. Eli Antonelli tulee menee mun taakse. Antonellin kanssa mä tuun taistelemaan. Se tulee uusilla pyörillä lopussa. Tyyli jollain softeilla tai millä ikinä. Niin mä tuolen aika kusessa sen kanssa, mutta se tulee putoa kuule varikon jälkeen.
tuohon mun taakse. Todennäköisesti se on nyt 12 sekuntia. Mä oon tällä hetkellä 8 sijassa kiinni ja mä tuon Antonellin kanssa kilpailemaan sit 7 sijasta. Ilman nyt mitään turva-autoja. Se mun yksi ajovirhe, niin se oli liikaa. Ilman sitä me taisteltais sieltä podiumista, mistä ne Ferrarit taisteli, mutta turha jossitella nyt. Näitä sattuu. Mutta lyhyessä MM-taistelussa 10 kisaa vaan, niin ei se... Ei oo hyvä, ei oo hyvä. Okei, Russell karkaa, mut silloin uudet mediumit, se nyt ei yllätä. Mut sit mä saan Antonellia pikkasen vanhemmilla mediumeilla kiinni. Eli mä sanoisin, että mulla on about niinku sama pase kuin edellä olevilla. Se vaan tulee toi ero nyt näistä renkaista. Lewis Hamilton nopein kierros, oho. Tää on kyllä Lewisille IRLS yksi sen parhaita ratoja. Onko Hamiltonin mitä 8 voittoa täällä? 9. Se on se ennätys. Sillä on yli saman verran voittoa täällä kuin Silverstoneissa. Ne on ihan formuloiden ennätyksiä, muistaakseni. Okei, Antonelli tuli nyt sisään. Eli nyt se tulee haareelle. Katsotaan kuinka kauas se putoaa sitten musta. Eli sitä eroa meidän pitää nyt katsoa tässä näin. Se putoaa Lawsonin taakse, se on hyvä. Juniorin Red Bull-tiimin auto voi estää sitä. Ja okei, tippu Bermaninkin taakse, eli se on vähintään 10 sekunnin päässä. Tässä on 12 sekuntia jäljellä. Sen pitää saada yli sekunti per kierros kiinni meitä. Ehkä noin 5 kierrosta uudemmilla hardeilla. No, se voi tehdä sen, mutta... Kyllä tää vaikuttaa ilman muuttui nyt 7 sieltä. Hamilton on muuten 5. Se meinaa sitä, että Verstappenhan on top 4. Leclerc top 3. Ja tää on kyllä huono kisa. Huono kisa mestaruushaaveiden kannalta. Ei. Mitä? Sain 3 sekunnin en mä saanut mitään varoituksia. Ei jumalauta. Mä en oo mun mielestä saanut kertaakaan ratarajoista varoituksia. Sitten kerran meni leveäksi, niin tuli heti 3 sekuntia. Pukaaks toi nyt jotenkin? Onks toi joku tommonen lagikohta? Formuloissa on välillä semmosia, että joistain mutkista tulee ekat varoitukset. Rankku. Mitä tos nyt tapahtui? No niin, no mulla on 3... No niin, no ei mitään, mulla on 3 sekuntia nyt sitten. Noit varoituksia yleensä tulee, jos sä menet niinku liian leveäksi niinku toi äskönen, tai sit jos sä niinku... oikaset mutkia tai näin, mut ei mulla on mun mielestä tullut noita. Aika helposti antoi kyllä 3 sekuntia. Tää nyt pilaa tää Antonelli-taistelu, se on 9 sekunnin päässä. Se pääsee ihan kohta Lawsonista ohi. Mun pitää nyt vaan pitää huolta, että se on nyt 8 sekunnin päästä, se on 8 kierrosta, se ei saa päästä 3 sekunnin päähän. Silloin noin 4 kierrosta uudemmat pyörät tai jotain. Nyt on muuten jäänyt lagittaa joku radioviesti tohon. You're trailing the car ahead by. Onko Insillä jäänyt lause kesken? Täältä kun tuntuu Lewis Hamiltonista, pilkkuu vaan tulee. Okei, Antonelli nyt 8 sekuntia, se on seuraava auto takana. Se ei saa saada 5 sekuntia, mitä tässä on 7 kierrosta aikaa, 8, joku 7 kierrosta. Se ei saa saada 5 sekuntia kiinni. Tilannepäivitys, 5 kierrosta, kierros 31/35, 6,3 sekuntia Antonelli. Mä oon siis ajanut pari viime kierrosta, niin siis käytännössä niin hyvin kuin vaan pystyy. Ottanut kyllä maksimit nyt irti, että ei oo ollut siitä kiinni. Antonelli on koko ajan saanut vähän kiinni, mut mä oon saanut aika hyvin tää nyt pidettyä kontrollissa, että ei saa niinku ihan liikaa kiinni. Heti kun rupesin puhua, niin heti pieni virhe. Toi on kyllä oikeasti. Tietenkin haluu viihdyttää, mut sit kun pitää oikeesti hikoilla, mulla on muuten patteri tyhjänä herran jästä. Sit kun pitää hikoilla ja pitää tommonen Kimi Antonelli, nuori nälkäinen kaveri tuolla takana, niin yrittää kas keskittyä näihin kierroksiin. Vasen eturengas 51%. Aukes itestään tohon. Oliko tommonen varoitus? 51% tässä on... Mä oon puskenut kyllä aivan täysiä. Tässä on mitä 4. Nyt kun tulee maalilinja yli, niin 4 kierrosta jäljellä. Kyllä se nyt pitäisi riittää. 5,9 Antonelli. Se saa vähän kiinni, mutta ei se kyllä tarpeeksi saa. Kliineen kierroksia, vaan pitää vaan toivoa, että se vasen etupyörä kestää. Ei se nyt 4 kierrosta. Kyllä se nyt 4 kierrosta kestää. 4,8 sekuntia, 9 sekuntia, 2 kierrosta jäljellä. Se ei saa tulla siihen 3 sekunnin päähän. Tää on kyllä niinku... Muista milloin formulapelissä viimeksi ollut kierrosaikojenkaan näin paljon. Sai vaan siis yksikin virhe, niin mulla poistaa 7. No, ei taistellaan. Nyt on ollut kyllä tosi hyvää tekemistä. Nyt mua ärsyttää vitsi kun aikaisuus on tämmösen flown. Vitsi kun taas mennään boosti päällä mutkiin. Viimeinen kierros edelleen 4,9. Ei se saa enää kiinnikään. Silläkin on, Antonellekin on kulunut pyörät, niin sehän tulee samaa kyytiä kuin minä. Se kertoo kans, siis mulla on ajaminen tässä kyllä parantunut koko aika. Kyllä se nyt käy järkeäkin, kun... Tiedätkö
mitä enemmän ajaa niinku rataa, niin sitä paremmin ajaa. Noniin, no ei mitään. Ei, tässä kisassa ei tullut punaisia lippuja, turva-autoja, ei tullut. Ärsyttää, olisi ollut kiva nähdä ilman mun pyörähdystä, että missä mä olisin. Mut toisaalta, mitä, se Verstappen oli 10 sekuntia mun pyörähdyksen jälkeen musta, eikö niin? Se oli 10 sekuntia musta, ja nyt kisan lopussa se on 21 sekuntia. Piastri voittaa. Okei, onneksi Lando ei voittanut. Toi on muuten hyvä. Piastri on vetänyt tosi surkeasti. Tai siinä on tullut paljon nyt keskeytyksiä, jossa on paljon pisteitä noista edellisistä kisoista, niin toi on itse asiassa hyvä. Kato, vikol kierroksella mä sain vaan Antonelli enemmän eroa. Siis kyllä niinku lopussa oli kyyti. Mut niin, mun pyörähdyksen jälkeenkin niin Verstappen sai sen mitä? 12 sekuntia muhun eroa, 11 sekuntia. Ihan samalla taktiikalla. Tämmönen 7. Vähän nyt niin, virhe kostautui. Nyt ei turva-auto red flagi, mikä ei pelastanut. Niinku pelasti mun virheet käytännössä ekoiskisoissa. Mä oon driver of the day. Okei, yleisö antaa sympatia-äänet. 3 sekunnin rangaistuskaan ei käytännössä nyt vaikuttanut sitten niinku mitenkään. Tai ei vaikuttanut mitenkään, mä olisin ollut sama asia ilman sitä. Ai, mutta jos mä nyt oikein näin, niin se oli Norris ja Leclerc kanssa podiumilla, joka meinaa sitä, että ne saa molemmat pisteitä muuhun. Verstappen sai pisteitä muuhun. Verstappen nyt ei saanut kuin muutaman pisteen. Mä luulen, kattokaa mun nopeinta kierrosta. Mä jään kaikille noista joku puoli sekuntia noista kärkiä. Musta tuntuu, että se oli liikaa toi 102. Se olisi pitänyt pitää vaan siinä 101. Mä reagoin siihen ekaan praktisen session liikaa. Mutta ei toskin kyllä parhaimmillaan niin pysty matchaan, varsinkin hardestintin lopussa. Niin rupesi olemaan vauhtia. Mutta joo, 7. Kyllä siitä jotain pisteitä saa. Mitä 7 saa? 5 saa 10. 6 saa 8. Mä saan 6 pistettä. Norris sai 18, Leclerc 15. Kyllä mä vähän putosin tässä sarjataulukossa. No mä oon edelleen 3. Verstappen ja Russell on 4 pisteen päässä vaan, mut mitä me tehdään Landolle ja Leclercille? Jumalautaa. 5 kisaa on jäljellä. Puolet kaudesta nyt vedetty ja me ollaan 38 pistet jäljessä. No siis käytännössä toi on 2 voittoa. Toiset 2 voittoa niin me oltais tossa. Ei oo mahdoton, mutta vaikeet tulee. Ja me tarvittais vähän epäonnea nyt Leclercille ja Norrikselle, kun ne maksimoi perkele joka ikisen kisan. Championship rivalry. Mikä mulla tuli nyt rivalry Russellia vastaan? Mitä? Okei, ei kiinnosta hevon helvettiinkään. Mä haluan Verstappen ja Leclerc ja Norris. Siinä on niinku ne mun rivalrit. Tää Hollanti, mikä on seuraava, niin tämähän on ihan samanlainen rata tohon Unkariin. Tommonen kapea karting-rata. Itse asiassa tosi samantyyppisiä mutkia, eli samantyyppinen viikonloppu tulossa. Pitää vaan nyt. Se pitää ajaa paremmin. Verstappenilla on se 4 pistettä edellä. Se nyt on se pääjuttu, että kunhan me pysytään maksi edellä. Mutta mä haistan chanssin oikeasti Norrikseen ja Leclerciin. 5 kisaa, vähän epäonnea niille. Tasaisempia suorituksia mulle. Ei noita typeriä pyörähdyksiä enää. Kaikki on mahdollista. Hei, kiitos kun katsoitte. Kertokaa kommenteissa, kertokaa kommenteissa teidän veikkaus. Monessa mä tuon ole kuski MM-sarjassa. Mä oon 3 tällä hetkellä. 5 kisaa kautta jäljellä. Jatketaan ensi viikolla. Kiitti, moro.